Moro, kattokas mikä peli tuossa takana on, tommonen hieno vanha Fiat Ducato-alustainen matkailuauto. Tällainen keksintö. Tässä on lämpömittarissa vikaa, se välillä toimii ja välillä ei, niin kun vielä tuota anturia vaihtaa, se on tuolla vähän ahtaassa paikassa. Pitää varmaan ottaa tuo vararengas pois tieltä. Onneksi helppo ottaa. Kun ei ole tässä kiinnityspuutessa kierteitä, niin sen kun nostaa pois. Onpas tiukka liite. Kokeillaan pihtien kanssa nykien, niin nyt irtos liitin. Se on ihan tällainen lattaliitin, mutta jostain syystä se oli kamalan tiukka. Ei se sinne tajua. Tarvitaan jatkoja vielä. Kokeillaan tämmönen nivel tänne väliin. Koska se sitten olisi sopivan mittainen. No ei tänne taivu mitään. Eräs tuo huohotin letku pois tuosta. Noin tulees vähän tilaa. Noin tilas. Nyt tää kaasuvaijeri. Tuo tuki on nyt tiellä. Tästä olisi 13 milliä ehkä. Kaikki mahdolliset esteet. Nyt tää kampi heiluu jo sen verran, että mahtaisi sinne nyt työkalut. Nyt taipuu. Tää nyt jo. Nyt on sormin pyörittämällä. Kun kädet mahtuisi väliin. No niin. Laitapas joku astia alle, kun sieltä tulee nesteet pihalle. Kierretään anturi irti. Sinnehän ne lorottaa. Siihen menee ohi. No niin. Tämän näköinen anturi. Mikä tässä juuressa on? Jonkinlainen tiiviste meni pätkiksi. Mitä se tiiviste teki tässä puolessa välissä kierrettä, kun ei tää ole pohjassa, kun se kiristyi tuolla. Tässä on uusi anturi. Laitan tähän hiukan putkiteippiä väliin. Ainakin on sitten tiivis.
teipin kanssa hiukan tahmean oloinen. Näinhän se tällä meissä on paljon isompi tuo. Katsotaan taipusko tää olemaan. No hyvin näkyy tuo anturi, mutta ei meinaa taipua mitään kautta kiertämään. Eikä se on ihan hyvä. Sitten tuolta johtopaikalleen. Mikäs ihmeen liitin tää? Eihän tämä nyt tänne tahdo taipua. No niin. Se on kiinni. Sitten vielä tää huotinletku paikalle, niin homma on valmis. Huotinletku ei mennä tää letkun kiristi mennä paikalle. No niinhän se viimein. Onkitaan pointtua auton alta pois. Sitä on vaikea kaataa, mutta laitan vähän pienempää pönikkää. Niemet. Kuivuttaisi jotain öljyä vähän. Kaikki likainen jämä jätetään tuonne. Sitten kipataan tänne säiliin. Pikkukanisterista on paljon helpompi kaataa. Laitoin siksi tähän. Ja vielä uutta nestettä lisää, kun osa meni hukkaan. Tässä ei kyllä paljon ole. Viimeiset jämät sotkin tähänkin 50% seosta, niin tämä on hyvä. Nyt voisi kokeilla ilmata tätä. Tässä on ilmaruuvi. Oi kun tiukka. Tää tulee tuolta lämmityslaitteen kennolta. Tästä päästetään ilmat pois. Kas eikös täältä tulekaan? Vähän nyt tulla kupli. Sitten kun puristetaan vesiletkua, niin sitten sinne tulee painetta. Ei tahdo ilmaantua. Laittaa kone käyntiin, että sinne tulee painetta pannu. Arkas takaisin. Se mielenkiintoisin urakka. Tämä on 8 kuukautta sitten ollut viimeksi käynnissä, että lähteekö käyntiin enää.
heti ilmautui, kun sai koneen pyörimään. Joo. Kone on nyt suunnilleen lämmin ja ei tää nyt nouse taas mihinkään. Onko se vika sitten täällä mittaristopuolella? Kokeillaanpas tuleeko tuonne nyt edes anturille mitään jännitettä. Otetaan johon irti täältä. Mitäs nyt on maita? Tuolta. ,45 volttia näyttäisi tulevan. Mitä se sitten maadoittaa, niin missä nyt saa? Vaikka tuohon, niin me pitää katsoa mittarista, jos mitä siellä näkyy. Ei se mittarin viisari nouse, vaikka tämän maadoittaa. Oliko huono maapiste? Tuossa. Ei se mittari näytä mitään edelleenkään. Eli tänne tulee jotakin, mutta sitten tuo 6,44 volttia näyttää nytkin. Mutta mittari ei näytä mitään. Onko se nyt siellä mittarin päässä sitten se vika? Ja taas mittaristo irti, niin katsotaan löytyykö sieltä mitään vikaa. Täältä ropsitaan liittimet irti. Pitäisi saada vaijeri irti. Milläs tää on kiinni? Noin. Nyt on mittaristo käsissä, mutta minkäs tällä nyt sitten? Minkäs tällä nyt tekisi? Oliko tää laitettava pöydälle ja osiksi koko vehje? Eikä tässä muu auta. Tehdäänpäs vähän säätöjä taas. Vilkasin sähkökaaviosta, eli tässä on nyt tuo lämpömittari. Anturi tulee tuohon ja plussa tulee tuohon ja miinus tuohon, niin testataan tällä 9 voltin patterilla. Tehdään hienoja kytkentöjä. Eli mittarin tulee virrat ja sitten kun me laitetaan piuhan yhteen, niin se maadoittaa tuon lämpömittarin anturin. Mittari toimii. Sovitellaan taas takaisin tätä. Pistetään näitä liittimiä kiinni ja katsotaan nyt tulisiko tänne mittaristolle nyt riittävästi jännitteitä. Eli jos me oikosuljen nuo navat, niin silloin pitäisi mittarin hypätä ylös.
pomppaa. Mikäs siinä sitten on? Mistä sitä vikaa hakisi seuraavaksi? Ja seurailla varmaan tätä johtoa. Mihin tämä menee? Tässä on joku liitin. Vilkastaapas sitä. Eli tää anturin johto menee tähän liittimeen. Tää auki. On kyllä vähän hapettuneen oloinen. Ehkä se vika onkin tässä liittimessä. Noin. Otetaan tää anturi taas maihin. Ja taas katsomaan mittari. Haa. Nyt on lämpömittari täysillä. Eli se oli tuo yksi hapettunut liitos vaan tuossa välissä, mikä pisti hantti. Eli tää liitin, mitä äsken rassasin, niin sillä korjautui. Ja nyt takaisin piuha taas paikalle. Ei nyt paikalle. Nyt meni. Loput liittimet paikalle ja auto kasaan taas. Tyrkkäsin tuossa äsken tuon vepaaston päälle, niin ei tarvitse huuattaa tätä autoa tässä pihassa niin kauan lämmitetään vepaaston kanssa. Eli konetta vähän lämpimämmäksi ja sitten pistetään käyntiin ja katsotaan mitä mittari näyttää. Tuolla tuo pöhöttää, näkyykö tuolla? Oli joskus viritelty sinne sellainen. Katsotaan nyt kun tää on vähän aikaa tässä ollut. Ai kun mukavan lämmin moottori. Kokeillaan nyt käynti. Tuosta vepaasto pois ja mottia tulille. No niin. Nythän on niinku lämmöt jo jossain kohdassa kun oli vepaasto päällä, eli nyt mittari toimii.